Tervetuloa! Mulla on Benjamin Markus. Mun äsken analista meni seuri siitä. Mulla on köhtupala ihasas liikkoon veit kielhäin ja sipsun potsui. Mulla on puolusui almai teko muu eetsy, vilja ja äijä. Mulla on monamin aamuklas museon syöttiin siirrä potsuu olmasajan. Mun laama onnetäästin suurast, itsumi potsui. Uaidi. 2 lasta istuu keskellä jäkälien peittämää kivikkoa, eli rakkaa. Heillä on käsissään puupalat, joihin on vuoltu kaartuvia lastuja kuin poronsarvia. Ja sellaisina lapset näkevät lastut. Ne ovat heidän silmissään oikeat poronsarvet. Ja puupalat heidän käsissään ovat itse porot, pehmeäturkkiset ja suurisieraimiset. Lapset rakentavat pienistä kivistä porojen ympärille aitoja. Esittävät, miten porot juoksevat, miten ne käyvät päivän päätteeksi lepäämään. Leikin keskeltä erottaa sanoja: poronvasa, räkkä, suopunki, etto. Poronhoito oli yksi saamelaisten merkittävimmistä elinkeinoista. Poronhoito perustui luonnon rytmiin, ja saamelaislapset opettelivat vuosisatojen ajan leikkien kautta poronhoitoon liittyviä taitoja ja sanastoa. Lapset opettelivat leikkien kautta aikuisten ja oman yhteisönsä elämää kaikkialla Suomessa, riippumatta siitä, mihin säätyyn he kuuluivat. Suomi oli vuoteen 1906 saakka lain määrittämä sääty-yhteiskunta, ja jokaiselle säädylle oli määritelty tietyt tehtävät ja ihanteet, oma paikka yhteiskunnassa. Lasten oli tärkeää oppia pienestä pitäen käyttäytymään oman säätynsä ihanteiden ja odotusten mukaisesti. Siksi heidän leikeissään toistuivat usein aikuisten maailmasta tutut tilanteet ja asetelmat. Leikki oli leikkiä, mutta samalla se oli myös valmistautumista aikuiselämään. Suurimmat odotukset kohdistuivat aatelin lapsiin. Aatelispojille opetettiin pienestä pitäen miekkailua, ratsastusta, tanssiaskelia, ranskaa, kirjeenkirjoitusta ja keskustelutaitoja. Aatelismiesten yleisin ammatti oli upseeri, ja siksi lapsillakin oli leluinaan leikkisotilaita ja hevosia. Aatelistytöiltä taas odotettiin hyveellistä käytöstä. Piti osata soittaa jotain soitinta, tehdä käsitöitä ja ylläpitää eloisaa keskustelua. Leluina oli kauniita nukkeja ja nukkekoteja. Rahvaan lasten lelut olivat usein itse tehtyjä ja vaatimattomia. Ne saattoivat olla pienoisversioita maatilan töissä ja käsitöiden tekemisessä tarvittavista tarvekaluista sekä erilaisia perhettä esittäviä räsynukkeja tai pelejä. Ja tietenkin lelut esittivät usein erilaisia eläimiä, lehmiä tai lampaita tai hevosta, joka oli maatilan elämän kannalta tärkeä. Saamelaisille elintärkeä ja kulttuurin kannalta keskeisin eläin oli taas poro. Se määritti saamelaiskulttuuria monilla tavoin ja määrittää edelleen. Siksi poro näkyi myös lasten leikeissä, kuten noissa 2 puupalasta vuollussa lelussa, jotka olivat lasten silmissä oikeita poroja.